Rauli Taaranko. Rauli Taaranko. Rauli Taaranko. Rauli Taaranko. Jaha, tekstiviesti. Jokaiseen päivään niin paljon mahtuu, lauloi Kisuun tuon mukana Annelta terveisiä Markulle. Jatkamme tekstiviesti toiveella. Kari Tapio ainut maailmassa ja pyhäillan terveiset kaikille, toivoo Seppo Pyhännältä. Seppo Pyhännältä. Okei. Tuosta. Ehtisikö tuota vähän lukea? Pari sivua. Puhutaan tänään jätekuljetuksista talven tuiskuissa ja liukkailla. Talvikelit kun aiheuttavat vuosittain harmia jätekuljettajille, joiden pitäisi päästä isolla autolla jäteastian luo pimeässä, liukkaalla ja kapealla tiellä, mikä saattaa olla mahdoton tehtävä, jos tie on auraamaton ja hiekoittamaton. Homma ei toimi, jos kiinteistönhaltija ei ole hoitanut osuuttaan, eli aurausta ja hiekoitusta. Näistä asioista kuulet lisää Hei. No joo, hetkinen, kirjoitan tuohon, että oliko näin, että Ollille ja Jonnalle Kotkaan sekä Eppukissalle. Ja sitten terveisiä jo Papalta Turusta. Ja toivelaulu oli tuo Mustankissan tangon etsin tästä hetkinen. Joo, meiltä löytyy täällä Virve Rosti ja Nisa Soraja esittää tämän. Ja nyt on vähän pitkä jono tässä, mutta noin 8:30 tulee. Joo. No niin, joo, selvä, hyvä. Kiitoksia. Hei hei. Tekstiviestillä toivottu hirven metsästys asialla Pertti Metsärinteen orkesteri. Nyt Virve Rosti ja Nisa Soraja, Mustankissan tango, Ollille ja Jonnalle Kotkaan sekä Eppukissalle terveisiä Papalta Turusta. Teksti vie.